Kuvassa on Bush. Tässä vaiheessa vielä ihan kätellään ja jutellaan. Ja... Sitten se lähtee. Siis, ihan aika hyvä torjunta. Tuossa kuvittele se... Joo. Tämä on aika jännä katsoa tämmöinen tilanne, kun siinä tapahtuu. Hetken on semmoinen tyhjiö, että mitään ei tapahdu ja sitten syntyy tämä hässäkkä. Eikö se ole? Mä oon ajatellut tätä Bagdadin kengänheittäjäksi. Se kuulostaa vähän 1001 yön saduilta. Niin. Mitä sä ajattelut? Näetkö se meni hyvin läheltä? Bush joutui... No niin, joo, sano vaan. Selosta. Hän ei voinut kuvitella. Hän viime hetkellä, tietysti, kun ihmisellä on refleksi, laskee päänsä. Kyllä, laskee päänsä ja sieltä tulee vielä toinen kenkä perässä. Bushhan sitten yritti tästä keventää. Hän sanoi, että jos faktat kiinnostavat, niin kenkä oli kokoa 10. Eli 44. Kyllä. 45 isompi kenkä, ja tämähän on ollut aika jännä, että nyt islamilaisessa maailmassahan tästä on otettu kaikki irti, niin kuin on ollut tapana, että mielenosoituksia ja islamilaisilla noilla Facebook-sivustoilla on nyt sitten tämmöisiä kengänheittovideoita ja kengän kuvia ja jotkut on julistamassa niin kuin ensi sunnuntaita kansalliseksi kenkäpäiväksi Irakissa. Kieltämättä toi on vähän koomisen näköinen ja suokin niin kuin naurattaa. Kyllä moni ihminen, kun sen näki, niin siinä kun Yhdysvaltain presidentti väistelee kenkää. Mutta hei, mä otan taas sen kuuluisen mitalin toisen puolen. Mutta entäs jos se olisi ollut joku muu kuin kenkä? Tai että kengässä olisi ollut jotain muutakin kuin vain korko? Sanoppa muuta. Ja sitten mä käännän vielä sitten niinku uudestaan ympäriinsä, että me nauretaan sille, kun se on Bush ja nyt on Irak ja kaikkea muuta. Että me ollaan totuttu niin kuin näitä Amerikan presidenttejä tällä tavalla mollailemaan. Mutta mitäs, jos joku länsimainen journalisti tai tiedon välittäjä olisi esimerkiksi jotain niin kuin Iranin presidenttiä, näyttänyt sille lehdistötilaisuudessa keskisormea tai peräti pyllistänyt. Nämähän on vastaavia meillä, kun siis islamilaisilla on kenkä, joka on älyttömän ikävä symboli, tai sitten huutaa, hänhän huusi koiraksi. Mutta siinä oli kovimmat mahdolliset siinä tämmöiset. Siinä oli kovimmat, mutta mietipä sitä, että mitä tapahtuisi, jos tällaista tehtäisiin esimerkiksi Iranissa jossain tilaisuudessa. Ja sitten tehtäisiin vielä, niin kuin kengästä nyt on tehty, tämmöinen nettipeli, jossa Bush väistelee kenkiä, ja se on kuulemma erittäin suosittu. Nyt lapsetkin pelaa sitä tuolla Irakissa tai Iranissa. Et mitä tapahtuisi, jos me tehtäisiin jotain vastaavaa? Mä luulen, että sen jälkeen siis maailmassa syttyisi kyllä aikamoinen niin kuin sotatila, näin tiedotussota. Riittäisikö se huumori siinä sitten, että me näytettäisiin näitä meidän symboleja? Ei varmaan, vaan sitten voitaisiin mennä tosi paljon isompiin juttuihin. Joo, me mentäisiin kyllä Että ihan tämmöisiä kansakuntia suljettaisiin tavallaan. Ihan kyllä oikeasti siis, pahimmillaan. Ei edes ajatella siis tämmöistä. Säkki päähän ja tuhkat päälle.